Japanin reissun vlogi numero 5 ja aamuhan alkoi milläs muulla kuin pyykkausvuorolla. Hyvä kun hotellin alakerrasta löytyi pesu- ja kuivausmahkut. Kun pyykit oli puhtaat ja jäi vielä kuivumaan, oli tietysti aamupalan vuoro ja voi olla, että mä saan näyttää teille nyt paikan, minne meidän täytyy palata useampanakin aamuna ja mistä sain mun elämäni parhaan syömäni leivän. Nimittäin Hotlan vierestä sattumalta aamukävelyllä törmättiin The Earl-nimiseen katukeittiöön, missä oli tällainen pieni luukku, mistä tilaus tehtiin. Itse bossmanina toimiva Earl oli joka aamu meitä vastassa ja oli niin mukavan oloinen mies muistaakseni Briteistä kotoisin. Leivät kantoon ja marketista vielä kahvia, mehua ja jogurttia, jolla saunamiehen koneista saatiin hereille ja evästettiin kuivauskoneen tehdessä hommia. Tässä Jango-nimisessä leivässä oli niin paljon taikaa, että mä taidan kyllä avata sen teille vasta paremmin seuraavassa vlogissa, mutta pienen vartin päikkärit tässä hotellin aulassa ja taas pettymyksellinen kylmäkahvitesti samalla kun alettiin liikkua metrolla seuraavaan paikkaan, joka on jokaisen second hand shoppailijan paratiisi. Setagayassa Kitatsawan alueella lähellä Shimo-Kitatsawan metropysäkkiä alkaa nimittäin sellainen vintage, second hand ja erikoisliikkeiden alue, etten ollut ennen törmännyt tällaiseen ainakaan näin tietoisesti. Mulla on aika herkkä intuitio hyville jutuille ja se sanoi, että mennään tuonne, mistä ensimmäisestä liikkeestä meidän superlocal guide Jussikin löysi heti etsimänsä. Täydellisesti istuva rotsin ja jatkettiin kiertelyä kymmenissä kaupoissa, missä vaatteita tosiaan riitti. Hinnat oli ihan kohtuullisia, mutta osassa kaupoissa oli selkeästi eroja, miten hyvässä kunnossa vaatteet oli tai oliko niissä pysyviä tahroja. Jussi taas pienen suosittelun jälkeen löysi Super Bowl-taki, mikä oli tosi siisti, mikä on vissiin jäänyt hänelle arkitakiksikin, vaikka miettikin sitä alkuun. Tällä kertaa itse jäin tyhjin käsin, koska suuri osa vaatteesta loppuu L- tai XL-kokoihin, mutta mikä on varmaa, maha ei saa jäädä tyhjäksi, joten mennään syömään. Löydettiin sympaattinen pieni rafla, missä tilasin burgerin tuplapihvillä ja olipas hyvä setti. Nälkä lähti ja niin myös mekin vielä parin kaupan kautta kohti seuraavaa, nimittäin Shinjukua, minne metrossa matkustellessa kokeilin vielä maistuisiko toi kylmä kahvi. No ei maistunut. Shinjukussa oli muutama mun Googlen kautta bongaama kauppa, mutta näitä samoja kenkiä ja vaatteita saa Euroopasta paremmilla diileillä, joten saa jäädä rekkiin, vaikka olisi mukava tietää muistona, että joku asia oli just täältä. Täällä Tokiossa on mahtavia nämä erilaiset mainos- ja markkinointitavat ja erityisesti valotaulut, mitkä kiinnittää huomioon varsinkin itselle alan miehenä, kuten tämä 3D-valotaulu, missä tunnetuimpiin hahmoihin taitaa kuulua tämä kissa, joka välillä juonsi jotain, seurasi kadun tapahtumia ja muisti ottaa myös lungisti. Kaikkialla oli näitä skapa-pelejä, mitä myös melkein itse pelasin, mistä voi haarukoida jotain hauskaa, mutta jätin väliin tällä kertaa. Tosi makeeta myös tämä toinen paikan kenties tunnetuin hahmo, jota etittiin ja joka vartioi kaupunkia löytyy myös täältä, eli Godzilla, millä on huikea historia Japanissa. Olisi makeeta kuulla, onko siellä ruudun toisella puolella katsojissa tai kuuntelijoissa Godzilla-faneja ja mikä leffa miltei 40 leffasta on paras. Kerro ihmeessä kommenteissa. Eksyttiin tuliaisostoksille monikerroksiseen Don Guite-kauppaan, missä oli kaikkea hauskaa niin lapsille, lapsenmielisille ja vähän härskimpiäkin juttuja myös aikuisille, joita en ehkä kuvaa tähän. Pörrättiin pitkin katuja, missä oli aika syntisiä ideoita toteuttaa, mutta päädyttiin kuitenkin drinkeille ja tietysti tiskille, mistä näki erilaisten pikkusten snäkkien valmistamista ja parvekkeelta näki kadulle kivasti. Kuitenkin nälkä alkoi taas muodostua ja lähdettiin syömähommiin ja ehdottomasti paikkaan, missä saadaan grillata ruokaa itse. Tässä raflassa oli todella mukava tunnelma, aivan uskomattoman makeeta jo pelkästään hengailla, mutta tietysti syödä upeata ruokaa. Me tilattiin seafood bowl, mistä oli haaveillut paljon aikaisempina päivinä, maissia pekonilla ja voilla, rapua ja niin ihanaa japanilaisankeriasta eli unagia, mitä tätä spiikkiä tehdessä on kova ikävä, ja tietysti makrillia myös, niin tuoretta ja hyvää nää kaikki. Kyllä mä sanon, että tässä siinä, missä Tokiokin yleisesti on paikka, missä elämän nautintoja voi kirjaimellisesti maksimoida ja hyvin helposti. Ai niin, melkein unohtu. Grillattiin myös tuoretta kalmaria, mistä tuli tosi pehmeitä tossa grillissä. Mahat alkoi täyttyä ja kellokin käymään hyvin, joten vielä kerätään metroon, missä olikin hieman tungosta. Apteekin kautta ja loppumatka sitten taksilla lähimarkettiin, mistä vettä, mehua ja jogurttia plus pieni herkkuleivos, missä kremee sisällä. Mulla meni unirytmit ihan sekaisin aikaeroista ja en ollut nukkunut kunnolla tähän mennessä, joten nappasin jotain suosituksien mukasta ja ikuistin tämän hetken, jos sen sitten enää heräiskään. Täällä sitä silti ollaan ja nukuttiin vähän paremmin. Olipahan taas kiva ja maukas päivä. Katsotaan mitä keksitään huomenna. Hyvää yötä.